Kouvolavartin vieraaksi on tänne Kouvolan kaupungintalolle saapunut Tommi Lind. Tommi on Alvar Aalto-säätiön toimitusjohtaja. Kerrotko alkuun, että mistä päin tänne Kouvolaan pölähdit? Tulin Jyväskylästä, joka on meidän museon ja arkistojen ja tällaisten toimintojen kaupunki. Ja toimitaan myös Helsingissä, mutta nyt juuri tulin Jyväskylästä, koska siellä on ajankohtaisia asioita ja museon remontti alkamassa. Eli sä oot siis Alvar Aalto-säätiön toimitusjohtaja. Mikäs on Alvar Aalto-säätiö? Joo, no se tietysti kuulostaa vähän komealta tämmöinen toimitusjohtaja, mutta uuden säätiölain myötä tuli tällainen mahdollisuus, että säätiöillä voi olla toimitusjohtaja, vaikka kysymyksessä olisi tällainen voittoa tavoittelematon, yleishyödyllinen ja toiminnallinen säätiö. Ja Alvar Aalto-säätiö on perustettu jo vuonna 1969. Ja Alvar Aalto itse oli säätiön ensimmäinen hallituksen puheenjohtaja. Eli me ollaan niin kuin hyvin vahvasti Aallon jalanjäljillä tässä. Ja vuosien mittaan tästä on sitten kehittynyt tämmöinen kulttuurilaitos, voisi sanoa. Ja 98 vuonna, siis 1998, niin tapahtui sitten semmoinen iso yhdistyminen, että Alvar Aalto-museo, joka oli perustettu Jyväskylään, yhdistettiin Helsingissä perustettuun Alvar Aalto-säätiöön. Ja tästä vanhasta säätiöstä tuli sitten yhdessä yössä museota ylläpitävä säätiö. Oliko se muuten niin, että Alvar Aalto syntyi just 100 vuotta aikaisemmin? Joo, syntyi 1898 Kuortaneella tuolla Pohjanmaalla. Joo. Mikä sun oma tausta on, kun sä oot No mä oon arkkitehti ja enemmän harrastanut tutkimusta kuin talojen suunnittelua ja rakennussuojelua enemmän kuin uudisrakentamista. Että mulla on semmoinen tausta. Ja Alvar Aalto on ollut mulle tavallaan työ hyvin kauan. Eli mä olin museovirastossa ja sitten ympäristöministeriössä näissä korjausrakentamisen ohjaustehtävissä, niin siellä kyllä aallot tuli usein esille. Ja sitten lopulta 2009 mä päädyin Alvar Aalto-säätiön hallitukseen ja 2013 sitten johtajaksi. Onko se vähän niin, että suomalainen arkkitehtuuri on yhtä kuin Alvar Aalto? No, voiko niin sanoa? Jos sievistetään tarpeeksi pitkään, niin sitten lopulta jää, jakojäännökseksi jää Alvar Aalto. Niin. Mutta toki Suomessa on hirveän paljon tosi hyviä suunnittelijoita ja arkkitehtejä, ja heitä ei tässä yhteydessä pidä lainkaan vähätellä. Mutta aina kun pitää nostaa joku yksi, musiikissa se on Sibelius, juoksussa se on Paavo Nurmi, arkkitehtuurissa se on Alvar Aalto. Näinpä. No se, miksi sä oot täällä Kouvolassa, niin johtuu siitä, että Kouvola kuuluu tämmöiseen Alvar Aalto-kaupunkien verkostoon. Mitä se tarkoittaa? No se on semmoinen asia, mistä mä oon itse asiassa tosi ylpeä, koska sitten sen jälkeen, kun mä tässä hommassa aloitin johtajana ja siirryin sieltä hallituksesta sinne henkilöstön puolelle, niin mä mietin sitä, että mitkä olisi semmoisia niin kuin luontevia yhteistyömuotoja. Ensin ihan Aallon kohteiden välillä ja sitten hyvin nopeasti nousi esille, että itse asiassa monet kaupungit identifioituu myös arkkitehtuuriin ja sitten sieltä joukosta löytyy sitten niitä kaupunkeja, joissa on paljon Alvar Aallon kohteita. Ja tämmöinen aloite sitten tehtiin tuossa 2017, jolloin kutsuttiin 10 suurimman Aaltokaupungin johtajat Jyväskylään Säynätsalon kunnantaloon, ja siellä he sitten päättivät yhdessä tällaisen perustaa. Ja Kouvola on yksi näistä. Kyllä, ja Kouvola kuuluu siis tähän kaupunkiverkostoon, jossa on tällä hetkellä 23 kaupunkia, ja 2 ulkomailta ja 21 Suomesta. No tietysti se seuraava kysymys kuuluu, että miksi Kouvola kuuluu tähän kaupunkiverkostoon? No Kouvola tietysti noin perinteisesti ennen näitä kuntaliitoksia, niin siellä on vain yksi kasarmin portti, jonka Alvar Aalto on piirtänyt ilmeisesti varusmies aikanaan. Ja
Mutta kun no Anjalankosken inkeroisten alueet sitten tulivat osaksi Kouvolaa, niin sinne Aalto piirsi huomattavan määrän rakennuksia. Eli Anjalan tehdas, joka oli aikanaan Tampellan, nykyisin Stora Enson, ja siihen liittyvät sitten oikeastaan melkein kaikki oheispalvelut Aalto suunnitteli. Ja tähän kuuluu tähän runsas määrä erilaisia asuinrakennuksia, inkeroisten tehtaamäen koulu, pientaloja, niin sanottuja insinööritaloja, jopa kerrostaloja, jotka Aalto sitten toimistonsa kanssa tänne suunnitteli. Eli siinä vaiheessa, kun inkeroisista tuli osa Kouvolaa, niin Kouvolastakin tuli niin kuin, Aalto-kaupunki kelpoinen. No, sä itse sanoit, että sä ajoit tänne tämän Karhunkankaan omakotialueen kautta. Miltä se näytti? Kyllä. Koska mulla on aina tapana, kun mä tuun johonkin Aaltokaupunkiin, niin mä haluan käydä katsomassa jotain sellaista kohdetta, mitä en ole aikaisemmin nähnyt. Ja Karhunkankaan alueella en ollut käynyt. Ja erityisesti mua kiinnosti, että oliko sinne toteutettu aikanaan Aallon piirtämä tämmöinen kaupparakennus, tämmöinen myymälä. Ja kyllähän se sieltä löytyi, mutta se oli kyllä muutettu jo pelkkään asuinkäyttöön, eli siinä ei enää myymälää ollut. Mutta rakennukset oikein hyvin säilynyt ja miljöö mitä miellyttävin paikka asua uskoisin. Eli asemakaava on Aallon käsialaa ja myös rakennukset ja sitten niiden sijoittelutontilla on mietitty hyvin tarkkaan siellä. Tämä ilmeisesti mä ymmärsin, että tämä koulu on ainoa laatuaan Suomessa, joka on Aallon, jos ei lasketa korkeakouluja. Joo, siis Tehtaamäen kansakoulu aikoinaan, niin oli tosiaan niin Aallon ainoa koulurakennus. Että sitten tosiaan myöhemmin, kun Jyväskylän kasvatusopillisen korkeakoulun rakennuksia rakennettiin, niin sinne tehtiin normaalikoulu, joka on tietysti tarkoitettu ihan tavallisille lapsille, mutta opettajakoulutuksen yhteyteen. No minkälainen merkitys tai minkälainen kokonaisuus tämä tässä Aallon tuotannossa on tämä Kouvola-akseli? No ihan tämän Kouvolan niin kuin, tavallaan historiastakin johtuen, niin täällä nämä kohteet painottuu nimenomaan tähän teollisuus niin kuin, historian ympärille silleen, että Aaltohan oli sellainen, että hän teki töitä oikeastaan kaikille isoille suomalaisille puujalostusfirmoille, eli Ahlströmille, Enso Gutzeitille ja sitten täällä myös Tampelalle. Eli hän oli hyvät välit nimenomaan näihin tehtaanjohtajiin ja näihin omistajasukuihin. Ja se, mikä tekee Kouvolasta merkittävän, on tietysti se, että täällä on tämä iso teollisuuslaitos, jossa on paljon aluesuunnittelemia rakennuksia, ja sitten on tämä tehdasyhdyskunta, joka on, kun lähdetään sieltä Ankkapurhan ajoista ja tullaan sitten lähemmäksi nykyaikaa, niin aluksi Aalto suunnitteli jo olemassa oleville teollisuusalueille ja asuinalueille täydennysrakentamista ja sitten myöhemmin ihan omia kokonaisuuksia. No minulla on semmoista tietoa tässä, että tämä ajoittuu tämän koulurakennuksen valmistuminen esimerkiksi tämmöiseen kuin New Yorkin maailmannäyttelypaviljongin kanssa yhtä aikaiseen toimintaan. Niin voiko näistä vetää jotakin johtopäätöksistä tai siltoja? Näkyykö ne toinen toisessa? Joo, siis vuosi oli 1939, taas 1900 ja semmoinen yhtäläisyys tietysti tässä heti tulee mieleen on, että kun siellä on sitten semmoista kaksikerroksista tilaa tässä koulussa ja siellä on se parvi, josta näkee sinne alas runsas puumateriaalin käyttö ihan sillä tavalla, että puu on näkyvissä, eli ei ole peittomaalattu umpeen, niin yhdistää kyllä näitä kahta projektia vahvasti. Mutta kyllä mä sanoisin, että Tehtaanmäen koululla on ihan omia ansioita. Eli vaikka se jäikin ainoaksi tällaiseksi 30-luvulla toteutetuksi koulurakennukseksi, niin kyllä se on hyvin, hyvin tarkkaan mietitty nimenomaan lasten näkökulmasta. Eli Aino,
ja Alvar Aalto, jotka oli molemmat arkkitehtejä ja pariskunta, suunnittelivat tämän koulun sillä tavalla, että sillä on otettu huomioon lasten mittakaava. Eli kun he olivat hyvin tarkkoja tässä omassa tämmöisessä ihmisläheisessä arkkitehtuurissa siitä, että ihmisen mittakaava otetaan huomioon, niin Tehtaanmäen koulussa vielä oikein erityisesti se pieni ihminen. Mä jostain, tai itse asiassa mä sitä dokumentista näinkin, että kun hän oli jossain sairaalassa, niin hän siellä suunnitteli sairaalan sen potilaan näkökulmasta. Joo, ja Paimion parantolahan on esimerkki tästä. Joo. Hän oli ollut jonkun aikaa sairaana, en tarkkaan tiedä mikä tauti oli kyseessä, mutta joutui kuitenkin vuoteen omaksi ja ymmärsi siinä vaiheessa, että on hyvin tärkeää, mitä katolla on, tai mitä värejä käytetään ja muuta, koska sellainen ihminen, joka joutuu kaikki päivät makaamaan, niin hänellä ei oikeastaan muuta maailmaa ole kuin se kattomaailma. Ja tämä oli yksi syy siihen, että hän halusi sinne Paimion parantolaan hyvin värikkäät katot ja muun muassa kattolämmityksen, joka sitten antoi tämmöistä tasasta lämpöä siinä sängyssä makaavalle potilaalle. No ennen kuin mennään tähän Kouvolaan pääkaupunkiasiaan, Alvar Aalto pääkaupunkiasiaan, niin kysyn tästä dokumentista, kun tämähän on ollut nyt aika vastikään tullut, ja mä katson Areenasta, että siellä on lähes 200 000 katsojaa, ja sitten on hyvin kiitelty, ja mä sitä sen verran katson, että mulla oli yllätys, että tämä Aino oli tässä näin voimakkaasti mukana, koska puhutaan vain Alvar Aallosta. Niin kerro vähän tästä heidän yhteisestä työstä. Joo, siis toi Virpi Suutarin elokuva on kyllä todella mainio. Ja täytyy sanoa, että se on oikeastaan ensimmäinen tämmöinen kansainvälisen tason dokumenttielokuva, mikä ylipäänsä on tehty Aallosta tai Aalloista. Ja tosiaan Aino Aalto oli hänen vaimonsa ja työpari 25 vuotta. Heillä oli yhteinen toimisto ja tekivät enemmän tai vähemmän kaiken yhdessä. Ja Aino Aallon kuoleman jälkeen sitten toinen arkkitehti tuli vaimoksi, eli Elissa. Ja siitä syntyi sitten toinen 25 vuoden työrupeama, jossa tällainen arkkitehtipariskunta pystyi sitten yhdessä luotaamaan näitä asioita ja kehittelemään asioita yhdessä. Mutta joo, se oli oikein hyvä, että tämä elokuva toi esille nämä puolisot. Ja täytyy sanoa, että ehkä se oli jo vähän aikakin. Olitko itse miten Alvar Aalto-säätiö oli mukana siinä elokuvan teossa? Me tehtiin 4 vuotta Virpin kanssa yhteistyötä. Autettiin häntä löytämään aineistoja ja hän paljon sitä teki myös itse, matkusti paljon ulkomailla katsomassa näitä kohteita, haastattelemassa ihmisiä, myös kansainvälisiä asiantuntijoita, jotka siinä filmissä kuitenkin esiintyy vain omalla äänellään. Että tämä ei ole semmoinen puhuvien päiden dokumentti. Suuri työ ja meillä oli semmoinen sopimus Virpin kanssa, että me autetaan ja sitten kun elokuva on valmis, niin saadaan sitten esittää sitä omissa tilaisuuksissamme ja mahdollisesti jotakin pätkiä siitä myös meidän uudessa perusnäyttelyssä. Selvä. Joo. Se on hieno dokumentti. Se kyllä, kannattaa olen katsoa. Samaa mieltä. Mutta sitten tosiaan Kouvolan kaupunki on siis vuoden 2021 Alvar Aalto-säätiön puheenjohtaja kaupunki, vai voiko näin sanoa, vai mikä kaupunki? Niin, ei säätiön, vaan tämän Alvar Aalto-kaupunkien verkosto. Kaupunkien verkosto. Joo, eli kaupunkien verkosto koostuu tosiaan 23 tasa-arvoisesta kaupungista, ja he valitsevat aina keskuudestaan puheenjohtajakaupungin, ja viimeksi kun Aalto-kaupunginjohtajat tapasivat Porissa, siellä sitten Kouvola ilmoitti, että he voisivat ottaa tämän vastuun seuraavana vuonna, ja näin päätettiin. Ja nyt se tarkoittaa meillä käytännössä sitä, että puheenjohtajakaupunki on myös vastuussa tämmöisen Alvar Aalto viikon järjestämisestä. Ja tänä vuonna tosiaan Alvar Aalto viikko tulee tapahtumaan Kouvolassa, alkaa 14. päivä elokuuta, kestää koko viikon. Ja silloin täällä on sitten
iso määrä erilaisia tapahtumia, jotka liittyy jollain tavalla Aaltoon tai sitten arkkitehtuuriin tai sitten jollain muulla tavalla kulttuuriympäristöön ja ihmisten elämään. Tämä ei ole mitenkään hirveän tiukkapipoisesti rajattu näiden tapahtumien tätä kirjoa ei haluttu rajoittaa. Mutta tosiaan niin miellyttävää oli, että Kouvola tähän tarjoutui ja sitten, että se saatiin myös oikein hyvässä yhteistyössä alulle tämä Aalto-viikon järjestely täällä koronasta huolimatta. Ja me toivotaan, että elokuussa tilanne olisi niin rauhoittunut, että nämä tapahtumat toteutuisi. No sitä tietysti kaikki toivoo. Mitäs ihan konkreettista, mitä se tarkoittaa nyt, kun te yhdessä Kouvolan kaupungin kanssa ilmeisesti suunnittelitte tätä, niin mitäs ihan konkreettista meille kuntalaisille se, miten se näkyisi, miten se viikko näkyy täällä? No meillä on tämä tapahtumakutsu on vielä voimassa, eli toukokuun loppuun asti saa ehdottaa tilaisuuksia, tapahtumia, melkeinpä mitä vaan toimintaa, joka sitten liitetään siihen Aaltoviikon ohjelmaan. Ja tämä ohjelma julkaistaan kesäkuussa. Niin siinä vaiheessa sitten tiedetään tarkemmin, mitä siellä on. Mutta koska tämä teema on tämä Aallon teollinen perintö, niin totta kai minä ainakin henkilökohtaisesti toivoisin, että nämä niin kuin teollisuusyhdyskunnat ja niihin liittyvät asiat historioineen muineen nykypäivän niin kuin aktiviteetteineen olisi jollain tavalla mukana. Ja sitten toinen, mitä mä oon tässä myös tavallaan toivonut tai esittänyt, on se, että tämä Kaakkois-Suomi Kymenlaakso tulisi vähän laajemminkin tutuksi, koska meillä on Summan tehdas, jossa on nykyään Googlen datakeskus, Alvar Aallon suunnittelema asuinalueineen. Sitten meillä on Kotkassa Sunila ja sielläkin Aallon piirtämä tehdas ja asuinalueen kaikki rakennukset. Että niitä olisi myös mahdollista sitten tämän Kouvolan viikon aikana käydä katsomassa. Eli onko se konkreettisesti niin kuin kierroksia niissä rakennuksissa tai niissä ympäristössä ohjattua? Joo, me Stora Enso, joka toki toimii siis täällä Kouvolassakin, niin nimenomaan siellä Anjalan tehtaalla, niin Stora Enso on toimija myös siellä Kotkan Sunilassa. Niin me ollaan nyt saatu alustava tieto siitä, että sen Aaltoviikon aikana siellä voitaisiin järjestää ihan tämmöinen nimikoitu Alvar Aalto -seisokki. Okay. Ja se tarkoittaa sitä, että koska prosessi ei ole käynnissä, niin voitaisiin päästää ihmisiä tutustumaan niihin tehdasrakennuksiin, joita yleensä ei näe. Mä luulen, että se on semmoinen asia, joka ihmisiä kiinnostaisi, koska eikö? He pääsee konkreettisesti sinne paikalle ja näkemään livenä ne asiat, mistä on ehkä kuullut tai ehkä nähnyt kuvia, mutta ei ole tajunnutkaan, että semmoinen kokonaisuus on tuossa ihan kivenheiton päässä. Joo, ja sitten samahan on totta kai mahdollista, vaikka täällä nyt Inkeroisten puolella, niin Kouvolassa ei tule varmaan tällaista niin kuin prosessin seisauttamista, niin niihin on kyllä mahdollisuus muuten tutustua. On ihan varma, että siellä sitten myös järjestetään tämmöisiä niin kuin ohjattuja kävelykierroksia. Sen tyyppisiä on aina. Ja siellä on tosi hienoja kohteita, joihin voi mennä tutustumaan koska vaan, myös vaikka nyt heti. Mutta että se on aina mukavampaa oppaan kanssa, koska saa kuulla sitten vähän sitä historiaa ja arkkitehtuuripuolta siitä. Niin, ja voi kysellä sitten asioita, joita kiinnostaa. Ehdottomasti just näin. Joo. Eli Kouvolan kaupunki on siis Alvar Aalto -tapahtumaviikon keskiössä, siis elokuun puolen välin tietämissä. Kyllä. Eli isäntä kaupunki silloin. Joo, ja varmasti se taitaa olla niin, että Kouvolan kaupunki siitä sitten tiedottaa tarkemmin siitä, että minkälaisia tapahtumia silloin järjestetään. Joo. Kesäkuun aikana siis tiedottaa niistä. Kyllä, eli Kouvolan kaupungin tiedotus
ja viestintäihmiset ja autosäätiön viestintätiimi tekee yhteistyötä. Ja siinä vaiheessa, kun se ohjelma on valmis, niin siitä alkaa sitten iso rummutus ja markkinointi, että saataisiin sitten elokuussa mahdollisimman moni ihminen liikkeelle, jos on mahdollista silloin, että näin voi tapahtua. Toivotaan, että maailmantilanne on semmoinen, että päästään konkreettisesti näkemään paikalle. Niin. Tässä vaiheessa kiitän kovasti, että tulit vieraaksi, Tommi Lind, ja elokuussa sitten tavataan. Joo. Kiitoksia. Loistavaa. Kiitos.